ei ole oikea aloitusvlogi, mutta kuitenkin joku aloitusvlogi. Niin. Eli mun nimi on Inka ja... Mä oon Emilia. Eli me aloittiin vlogaaminen siitä syystä, koska me ollaan haluttu aloittaa vlogaaminen tosi Aika kauan. kauan sitten. Mutta sitten jo yksi vittu, niin yhtenä päivänä tuli vaan sellainen idea, että voidaan aloittaa. Mut siis, Inkalla tuli se idea. elikkä, Tää on vaan tämmönen ilmoitus, eli me tehdään sitten kyllä uusikin. siis me oikeasti ollaan kuvattu se oikee, mutta sitten jotenkin se on niinku mennyt tai sille jännästi. Niin eli se on kuvattu Canonin EOS 1100D:llä. Se on Emilian äidin kamera. Ja siis mä harrastan jalkapalloa PPS:ssä ja soitan pianoa koululla ja opena toimii tytti. Ja mäkin harrastan jalkapalloa PPS:ssä, sama joukkue. Ja sama päivä, mäkin harrastan pienoa, sama päivä ja sama ope. Ja sit mä harrastan lisäksi myös kuvataidekoulua. Ja no, siinä on 2 mun kaveria. Yksi on meidän vanha luokkalainen Anni ja sitten meidän nykyinen luokkalainen Julia. Ja me ollaan musiikkiluokalla. Joo, eli minä ja Emilia ollaan musaluokalla. Ja me molemmat fanitetaan ihan kauheasti 1D:tä. Emilia on itse asiassa ollut just viime kesänä keikalla, silloin kun se tuli Suomeen. Ja mun lempibiisit 1D:stä on You and I ja Track Me Down. Ja mulla on se uusi Perfect ja You and I myös. Jep, ja Luis on meidän molempien ykkönen. Ennen oli Chain, kun se lähti. Niin, se oli mun mielestä ärsyttävää, kun se lähti. Sillä oli ihana ääni. Niin oli. Mut joo, eli me kuvataan siitä oikee video, että tää on vaan tällainen tiedotusvideo. Tänne Niin, me ollaan kuvattu, mutta me julkaistaan se sitten vähän myöhemmin. niin, eli älkää ihmetelkö. Ja kanavan nimi on siis Inku-Emppu, koska mun lempinimi on Inku ja Emilian lempinimi on Emppu. Jep, ja mä oon 9-vuotias Emilia. Ihan kohta 9, eli mä oon vielä niinku 8. Me ollaan kyllä aika nuoria, mutta... Älkää nyt valittako, koska se on mikään paras laatukaan nyt, kun me kuvataan iPadilla tää tiedotusvideo. Että moikka! Moi! Nähdään siinä oikeassa aloitusvlogissa. Moi! Moikka!